Tälle etenee veropäivä. Toimittajat menee aamu ysiltä jonottelee verotoimistoihin ympäri Suomea. Kun toimistot aukeaa, niin ne menee näille verotoimiston koneelle hakeen tyyppejä, joiden verotiedot ne haluaa tietää. Kaselta verottaja myös lähettää medioille listan kaikista yli 100 000 euroa tienanneista suomalaisista. Eli niitä ei tarvitse toimittajia itse naputella niillä koneilla. Verottajalta voi erikseen pyytää, että oma nimi ei ole siinä listassa, mutta sitten käytännössä toimittajat vaan etsii sen käsin. Ja sitten mediat kasailee omia verokoneita, josta voi käydä kurkkimassa yli 100 000 tienanneiden ja julkisten verotietoja. Mutta miksi mediat tätä tekee? Kun jotkut sitä myös kritisoi, että miksi niitä tuloja pitää oikein kaivella. Että tieto verojen jakautumisesta olisi läpinäkyvää. Tieto vaikka yritysjohtajien palkoista antaa mittasuhteita, miten esim. Sun ja mun palkka vertautuu pomoihin. Että onko kohtuullista. Verotietojen julkisuus helpottaa myös vallankäyttöjen valvomista, mikä on journalismin perustehtäviä. Kiinnostaako sua, mitä kaikki muut on tienannut?